Häntä sais helppo trollata. Niinpä, niinpä muuten. Se teki sut ihan varmaan. Niinku mä pisaankin. Ei hänkkä. Älä nyt essua. Se on toinen siellä balkonilla. Mm. Ammu se raiskassa. Siinä se on vieläkin, mitä kittua se odottaa. Mulla on klokki siinä pommin päällä, että mä oot sitä kokeilussa. Sitä tuntuu. Ei, vittu, aivan klutsaa saa ensin. Otanko? Sä paskas. Aha. Älä ota se vessu vaan. Voisi ostaa scoutia vähän aikaa silleettä täällä. Niin tuolla noin, joo. Mutta tää on kehevo, mitä on talta. No, mä en tiedä. Siellä pappilla taas. Sama spotti. Yks tulee tuolta. Mistä tuolta? Mikä on tossa? Eiku, tuolla on vene satama. Joo, tuolla vene päin käys. Ove. Se on aika lovi. Mikä tos, mikä tätä voi sanoa? Kellari. Joo, sanotaan tää kellariksi. Mä menen tonne pitkälle tonne ulos nyt siikaan. Joo. Auto. Ai vittu! Millä rahoilla nosti teille M4 se oikeesti? Mikä oli sillä talous? M4. Mistä vittu se ampuu meikä? Pitäisikö mun nähdä se? Katolla, katolla, katolla! Katolla, katolla, katolla. Mikä tuo pää? Se on katorreis, en tiedä. No ei pissi. Pitäis ku sitä bossi? Se et saa kevui. No joo, ei kyllä pitäis. Oikeesti. Mä en näe 10 HP. Mä linkkasin sitä. Se linkkasin. Haluatko sitä AK sulla enemmän HP? Kyllä vaan saa sen niinku olimpaan tässä edetille, kun mä oon kyllä talous. Häh? Häh? Voi vittu! Mitä helvettiä? Mä pidin suoraan sitä päähän 2 kertaa, niin ei mitään. Mulla on aika lopussa ammukset, en näe 9 milossa. Okay. Mitä sun AK? Se sisällä varmaan. Mitä vittua? Mitä sun AK on sisällä, kun olet kuollut tonne ulos? Joo, AK oli sinne ikkunalla. Mä olen näin... Mitä spawnilla asti istu oikeesti? Näkee meikä. Sinne lolle. Tiedät sä klavii. Oh. Se voi mennä vaan vittu kyykyn, niin ei kukaan voi huomata sua noista tuboksilta. Ha! Wow, sä et voi ottaa V läpi mittaa asseita. Siis voit sä varmaan sille G-nä, mutta siinä luki, että mä voisin ottaa AK. Mä vaan rämppään vittuin täysillä, että se ei nytkaan päästä. Mennä taas tänne vetteen, kelle me ihan onnille. Kellari ovi aukesi. Kuoli. Kellari. Mikä on? Hyvä. Kellarin kuoli onkin yks. Se on talo osa. Se on minun 74. Monta käynyt sitä bossa. Mitä se? Se oli siellä toisella puolella. Ei talous sisässä, mutta siellä, siellä toisella puolella. Balkonilla. Jaha, balkonilla. Se lähti just sitä talosta pois. Tosi. Me voitais periaatteessa vaan just tänne talloja iskoa siellä piilossa ja ottaa, että ne tulee plänttinä. Just näin. Mä oon täällä vaatekkona. Kellari olisi hyvä paikka olla, mutta mä en oo ihan varmaan haluanko. Mä en kellari. Ei, no molemmat täällä! Mä saan aukas tuossa oveen ja sitten mä oon tullut joku seuraava molemmat siellä. Oh.
Miten se ei kuole? Hää? Se on nyt kitti. Se on tässä jotakin. Molemmat on täällä vielä. Ei, yksi on kellari. Mitä se on se vikkaa? Siin. Ei si. Matchpointia. Tuleekohan meille skill group 2? Mä veikkaan, että tässä ei oo kyllä tässä. Eli mun osalta tää. Tosa. Vittu tuolla kastoja. Kyllä se mitään järkeä. Yksi on kellarissa taas. Joo. Miksi se ei saa mennä täällä T-spawnilla? Se pääsi kellarissa täällä. Mikä T-spawn iso? Ei, se vittu meni jonkun kiveen. Hyvää. Skill group 2. Joo, joo, no niin. Ranko. Matrakka. Joo! Joo! Higher skill group. Jämmöre.